Georg Otshan syntyi Pietarissa 21.3.1920. Hän varttui musiikin ja teatterin parissa, perintönään vanhemmilta saatu suuri musikaalinen lahjakkuus. Hänestä piti alun perin tulla arkkitehti, mutta sota sotki suunnitelmat ja hän joutui keskeyttämään opinnot vuonna 1941. Sodan loputtua Georg Otshan laulajanura oli valmiiksi viitoiteltu. Hän työskenteli Estonia-teatterissa ja opiskeli Tallinnan konservatoriossa. 50-luvun alussa hänestä tuli konservatorion johtaja. 30 vuoden ajan vuodesta 1944 hän oli Estonia-teatterin kantavia voimia. Hänen ohjelmantonsa kuului 65 oopperaa ja operettiosaa, siis melkoinen määrä. Hän esiintyi monen elokuvan pääosissa sekä ennen kaikkea konserttilaulajana kotimaassaan ja Venäjällä. Varsinkin Suomessa hänellä oli suuri laaja kuulijakunta ja ystäväpiiri. Georg Ots teki lukuisia levytyksiä. Suomessa niitä kertyi jopa 64 kappaletta. Hänen ohjelmistonsa monipuolisuus oli hämmästyttävän suuri. Hänen viimeinen esiintymisensä oli Estonia-teatterissa vuonna 1974 Traviata-oopperan tähtenä. Hän kuoli 1975 syksyllä aivokasvaimen uhrina ja näin ollen suuri laulaja poistunut keskuudestamme. Muistamme näin laulujemme myötä häntä suurella lämmöllä. Hän oli suuri maistari. Ja tässä aluksi minä soitankin tuosta CD-levyltä teille yhden kappaleen hänen laulamistaan laulu. Tässä on niin kuin ensimmäinen numero. No niin, näin upea ääninen oli Georg Otsin laulu.
komea laulaja hän oli kyllä. Ja tosiaan hän 65, hetkinen, monta 64 kappaletta äänitti näitä joskus 60-luvulla, 70-luvulla niitä levyjä ja niitä on aika paljon. No niin, me aloitamme tämän ohjelman laululla, jonka nimi on Äiti Sinen. Tämä on sanottanut virolainen suuri runoilija Lydia Koidula. Tämä on virolainen kansanlaulu. Piti ponnistaa kovalle, kun kovat on korkeudessa. No niin, seuraavana. No niin, seuraavana kuulette semmoisen ikivanhan kappaleen, joka nimi on Hopeahapsit. Hopeiset hapsit. Ei ollut hopeinen kuu, vaan hopeiset hapsit.
No niin, nyt yhdellä tuonne rajan itäpuolelle, Moskovaan. Elikkä Moskovan valta. Jekkormai korosti, mutta suomeksi puhutaan. So
niitä monta miljoonaa. Poljeriltaan tummuvaan, valot kertoo muistoja, ja tiedän en voi sua unhoittaa. Poljeriltaan tummuvaan, valot kertoo muistoja, ja tiedän en voi sua unhoittaa. Kiitoksia. Mä olin Moskovasta. Minä olen kerran käynyt Moskovassa noin 10 vuotta sitten. Menin taidenäyttelyyn sinne. Josta radiosta kuulin, että siellä oli semmoinen taiteilijakylä siellä Moskovassa ja sitten näyttäisin lentokoneessa ja olin siellä muutaman päivän asun Punaisen torin kupeella semmoinen valtava iso hotelli. Se mahtuu 6000 ihmistä mahtuu siihen hotelliin. Valtava iso hotelli. Niin siellä tuli käytyä sitten siellä Helsingin kylässä. No niin, sepä oli sitten niin Moskovasta. Nyt siirrytään Otto Palmgrenin sävellykseen Heijastus. Mainikin laulun vain herkin korva kuulee. Meren ääni syvyydestä hiljaa hengittää. Heijastusta katson meren peili kirkas. Mutta vahto kuplaan pois kuva häviää. Avaruus vain tietää voisin erikoisuuden. Pääsee meren salaisuuksien syvyyksiin vain. Katso somepilviin ja katso meren peiliin. Kauneutta antaa se mulle heijastaa. Katso somepilviin ja katso meren peiliin. Kauneutta antaa se mulle heijastaa. Ette varmaan osaa kuvitella, kuka tämä laulu on sanoittanut. Se on Reino Heiksvaara. Ei millään uskonut. Näinkin hienot sanat tehnyt tuon lauluun. No niin, seuraavana
Esitämme teille laulun uudelleen, jos luokses tulla voisi. Minä tulen teidän luokse uudestaan, kun pyydätte. Se on niin helppoa. No niin, minä pidän tässä vielä tauon ja pojat soittaa teille sen pari kappaletta. Se on nimeltään sellaisia kuin Mustanmeren valssi ja Muuttuvat laulut. Olkaa hyvä.